Tervetuloa seuraamaan Finnish-Kottakea, eli mökkeilyä. Tässä seuraamme Sepon eläkepäivän seikkailuja mökillä. Joo, Seppo puhelimessa. Kyllä mä nyt osaan mökkeillä, ei tarvitse enempää. Niin, Seppo tuli viettämään eläkepäiviä mökille ja pikkasen juhlistamahan. Oho, ampiaasia. Nyt tuli kiire. Tuo pitää ensin saada tuhottua. Ai! Ai. Voi vitsi. Se onnistunut. No nyt. Käydään katsomaan, onko saunalla kaikki ok. Ei ollut täällä mötkypesää. Vieläkin ne siinä pörrää. Paskaa! Tuossa on ollut yleensä oven päällä. Se on kirves mukaan varmuuden vuoksi, niin no. Tähän löytyy toinen. No. Käydäänpä ensin täällä varastossa ja katsotaan löytyisikö toi mökin avain. Se on ensimmäinen juttu, mikä pitää löytää. Ei löydy. Niin mä oon pelannut tätä aikaisemminkin, että sen takia mä tiedän vähän mitä tehdä tässä. Ja ajattelin aloittaa teidän kanssa tämän pelivideon. No nyt löytyy avain. Yes. Annanpa tuosta mökkimusaa vähän. Joka se on lujaa. Tän. Tuo ulos oikein, että pääsee mökkeilyn maku. Nyt peräkäyntissä on vähän evästä. No mitäs luulitte? Kaljaa tietenkin. Mutta sen verran mä voin kuitenkin sanoa ja vähän näin etukäteen vähän paljastaa, että näitä kaljakoria, niin näitä löytyy ja näitä pitää kyllä vähän kerätäkin, niin se yhtä tehtävää varten, niin suosittelen kaikkia, että jotka pelaa tätä ensimmäistä kertaa, niin koittakaa säästää nämä kaljakorit. Täysinäiset tietenkin. No. Olipa joo. Joo, onkaan ne minkäänlainen bändi. Otetaanpa yksi olut tästä. Nautitaan vähän näistä maisemista. Tuosta voi aukaista tuon. Käydäänpä tää laiturilla oikein vähän kuikuulemassa. Miltä täällä näyttää? Ihan on tosi mukava maisema. Joko se joi se? Kyllä aikamoinen loppasuu on perhana. Tai sitten tuo tölkki on vaan liian pieni. Mutta viedäänpäs
tavaroita nyt tästä. No otetaan nyt toinen vielä, kun näin tuttuja ollaan. No pitäähän tän juhlia, kun eläkkeelle pääs. Pohjanmaan kautta. No niin, nyt viedäänpäs sitä makkarakehiin tänne jääkaappiin. Noin. Tää on ihan hyvä peli. Vähän niinku sellaista, sanotaanko, noille räiskintäpeleillä on vähän jotakin muutakin. On tullut niitäkin pelattua, niin tää on vähän sellainen pieni vastapaino ja tällainen mukava peli. Kyllä mä suosittelen tätä. Oho. Noi ketsuppipurkki ei pysynyt siellä. No, mennyt sinne. No sinnekin käy. On se kumma, kun näitä yrittää laittaa aina niin. Mihinkä tämä nyt? Pikkasen vähän bugii tämä vehe. No nyt se on sitten. Saadaan toi kontti tyhjäksi, niin sitten lähdetään ensimmäiseen mökkinaapuriin tutustumaan ja niin. Jaha, taas pitää juosta. No sehän passaa kyllä. Viinapullo välillä sieltä. Ja tupakkaa, röökiä pitää olla aina. Tokihan se olisi ilman röökiä pareet, mutta pitäähän sitä nyt saada vähän savuja välillä ottaa. No, papas nyt se kiinni se pullo, me nyt aletaan ryyppäämään. Vielä. Eikä nyt aikaa istuskella, meillä on hommia. Tää on vähän hidasta puuhaa kanniskella näitä täältä, mutta ei sen auta. Täytyy nyt vaan kuljetella ja jaha, taas vähän ryyppyä välillä. Menee nopeaa tuo tölle, kyllä se on aikamoinen loppasu tämä Seppo. Kyllä nyt alkas pätkimään, voi että. No. Tehdäänpä nyt vielä näitä valmisteluja tästä mökillä. Lyödään nyt tuo vene tonne Jordaniaan jo niin. No mene nyt sinne.
me voitais tehdä vielä yksi juttu tässä. Tuo perämoottori tuolta ottaa mukahan ja sitten kuitenkin mä sen verran sanon, että tässä ei kannata hukata noita tavaroita. Tokihan niitä saa sitten joillakin koodeilla saa takaisin, mutta yritetään olla hukkaamatta mitään. Pätkii kyllä aika lujasti. Otetaanpa tuosta nyt. Mikähän olisi hyvä väri? Maalaan tuon perämoottorinkin noin. Noin, vähän väriä. Puolta toimenpiteet. Minkä merkkinä tämä on? Magneesium. Joo. Ai niin. Nyt pitäis varmaan käydäänpä toi ulkovessa tuolla tyhjäämässä. Aina eri paikka, vaikka yrittää samaan läjään saada. No. Jätetäänpäs tuo lapio tuohon. Mitäs sitten? Sittenhän olisi kyllä tuonne naapuriin meno. Mutta no vois siellä nyt käydä, mutta pitää ottaa minnekäs sen kirveen on laittaa. Nyt mä oon jo hukannut sitten kirveen. Voi taivas. Täältähän se löytyy. Käydään muikkaamassa naapuria ja mä otin tämän kirveen mukaan, kun heti joutuu töihin. Yritän olla näistä videoista tekemättä kovin pitkiä, niin säilyy tuo mielenkiinto ja tehdään aina yhdessä filminpätkässä, niin tehdään 1 tai 2 tehtävää, riippuu vähän minkä laajuisia ne. Kovaa juoksun mä edes hengästä. Siellä joku kupoli loistaa tuolla.
kuule kirves kädestä, jos mulla on tulos jo. Koetanpas joo. Mulla on kirves tuossa jo laina. Joo, kuulostaa hyvältä. Katsotaan nyt, mä jätän kirveen tänne vähäksi aikaa. Jos se tekee itse ne puut, niin eihän mun tarvitse niitä tehdä. Se on vaan, että nyt mä en saa sitä sytsäriä sitten. Kyllä mennäänpä takaisin, kyllä Mä saan sytsärin kuitenkin täältä ja se on aika kätevä, parempi kuin tulitikut. Tää oli nyt vähän typerää, näin toimii. Seppo, onko sulla se kirves? On. Annapa tänne sitten. Okei. Vähän erilainen ala, kun nyt sitten pitää... No niin. Jäädäpä seuraamaan, katso osaako se käyttää. Älä nyt kolhi mun kirvestä. Ne halkes ennen kuin osuukaan. Jos siinä olisi valinnut sen toisen kohden, että olisi itse hakannut noi halot tolle ukolle, mutta kyllä mä nyt mieluummin katton toisen työntekoa kuin itse teen. Ai terä edellä vielä paiskas maahan. Älä tylsi tätä mun kirvestä. Taas. Sä kyllä terootat tuon sitten. Otetaanpas. Tuosta pitää ainakin puolet sen. Siinä on jonkin verran, se saa hakata. Mä jään tähän odottelemaan kuitenkin, että jos mä saisin sen sytsärin sitten, kun mä lainasin kirvestä. Niin tämähän oli ihan mukava, että se itse tekee nuo hommat ja sitten jos mä saisin kuitenkin palkkioksi sen sytsärin. Mehän voidaan sillä välin ihalla tässä maisemia ja katsella tää. Ollaanko... me otetaan sähkö pois ihan kiusalla. Mä oon vähän kiusantekijä. Älä nyt tuu siinä kirveen kanssa siihen. No en mä jaksa kuunnella tuota nyt. Mä voin kantaa sulle nämä tänne. Mä avitan, kato pikkasen. No. Mä meen ensin. Älä tuki samasta overrausta. Onko sillä vielä paljon siellä? No ei, kyllä se kohta alkaa olemaan. No niin. No niin,
yhteistoimin laitetaan nämä. Otan niitä halkoja nyt, älkää mikä karkuhun ääreen. Poroseppo vielä muitti hakkaa niin kesken. Niin, pistäpä vauhtia, että mä saan sen takaisin. Riin sen kirveen takaisin. Joo. Ei kuule luoja laiskoja elätä. Tiedätkö? Oho! Kuki, tämä on aika lailla. Mä vähän vauhditan tätä nyt. Mä oon kahta kerralla. Mitä sä siellä teet turhan lenkin? Ihmeellinen hyypiö. Mene nyt sitä. No niin, eikä mä oman osuuteni tehnyt. Yhden sytsärin verran. Mä otan ton mun kirveen tuosta jo. Halot oli tuossa, eikö sä nyt nähnyt? Aikamoinen puusilmä. Miten sä vahtaat? Poroseppo puuttuu hakaattuu kiinni kirveen lainamista. Se on liitäviljoa. No niin, Mateo. Ootappa, mulla on palakki jo sulle. No niin. Mua. Hyvä. Jippi, mä saan sen sytsärin. Aika helpolla pääsin. Haha. On miettinyt polttamisen lopettaa. Joo, se on aivan oikein. Käytänyt tätä synttäriä vaan polttamisen. Mutta joo, ei kyllä aika yrittää lopettaa, niin voit ottaa tosi. Kiitos. Noin. Mä otin sun tupakakkiin jo. Oho, kyllä pääs pukiin. Kirves pitäisi olla kädessä, mutta ei oo. Heippa! Jos mä oon välillä vähän hiljaa, niin mulla voi esiintyä pienoista ramppikuumetta, kun mä nyt ensimmäistä kertaa videoin. Ja mä en oo itseäni pitänyt koskaan kuvattamana tyyppinä. Aha. Tiedänpä toi kirves tuonne. Aha. Anna se tuonne, se löytyy paremmin. Joo. Kiitoksia, jos jaksoit katsoa tämän videon ja toivottavasti tykkäsit ja siitä on alla kohteena saa myös tilata tämän kanavan, jos haluaa. Kiitoksia. Moikka!